Lauantaina Kokkolassa vietetään Tiikereiden mahtavaa 40-vuotis syntymäpäivää. Ja tänään myöskin täällä meillä on vieraana mies, jolla varmasti sykkii tuommoinen tiikerisydän tuossa rinnassaan. Hän on Esko Salo, kunniapuheenjohtaja ja nykyisen hallituksen jäsen. Tervetuloa. Kiitos. Tässä pientä pregameä sinun kanssa nyt sitten tuota juhlaa koskien. Kuinka hieno ja tärkeä päivä tuo lauantai on sinulle henkilökohtaisesti? No kyllä se on tietysti tärkeä päivä. Tietysti juuri, että onko nyt 40-vuotisjuhla se, jota vietetään. Aika niukasti seuran historiassa näitä juhlia on pidetty. Mutta tämän ideana on oikeastaan se, että kun Tiikerit pienen hiljaiselon jälkeen sitten lähti uudelleen nousuun, nousi tuonne ylimmälle sarjatasolle mestaruusliigaan Suomen mestariksi, niin silloin mun mieleeni tuli, että kyllä meidän pitäisi hiukan niitä historiaakin ajatella ja sitä kaikkea, mitä on tehty. Seurankin historiassa on nousuja ja laskuja ja erilaisia vaiheita. Tämä, mitä me nyt eletään, niin tämähän on huippua. Mutta että muistettaisiin hiukan niitä vanhojakin aikoja, mistä kaikki lähti liikkeelle. Ja kun paljon sellaisia ihmisiä, jotka silloin oli 74 perustamassa seuraa, on vieläkin seuran toiminnassa mukana erilaisissa tehtävissä, niin olisi hyvä viettää tämmöinen yhteinen juhla. Ja me sitten vielä keksittiin siihen semmoinen idea, että perustettiin tämmöinen oma tiikerimitalli ja 40 tiikerimitallia tullaan jakamaan seuran toiminnan aikana ansioituneille ihmisille. Niiden valinta on tietysti varmasti ollut vaikea. Mä otan sitä melkein yksin vastuun, että tietysti olen kuunnellut muitakin, mutta sitten lopulta kerättiin juuri tasan 40 nimiä, jolloin tuo mitalli tullaan antamaan. Ja kaikesta kuulee ja tietää varmasti muutenkin, että Tiikerit on tällainen seura, joka menee sukupolvelta toiselle. Ja tosiaan, kun sinne kerran jalkansa pistää, niin siellä on. Sä oot siitä elävä esimerkki, niin tää on tiikeriperhe tällä hetkellä aika vahva. Kyllä näin on, että menee sukupolvelta toiselle usein tää tiikerihomma. Ja yksi, mikä tämän seuran erikoisominaisuus, jota nyt eilenkin nähtiin, taas näyttö tästä valtavasta talkoohengestä, mikä on ollut aika silmiinpistävää seuran toiminnassa. Ja se on jotain sellaista, mitä kyllä toisetkin ihmettelee ja kadehtii. Että muun muassa tämän ottelun tuomaristo ja tämä delegaatti, joka olivat paikalla, niin kaikki ihmettelivät tätä, että onko tosiaan nämä kaikki vapaaehtoistyöntekijöitä, jotka täällä hallissa häärää rakentamassa sitä kenttää. Minusta se oli aika fantastista. Ja tuosta perheellisyydestä kertoo ehkä myöskin se, että tämä koko lauantain juhlapäivä alkaa sillä, että kokoonnumme tuonne seurahuoneelle ja lähdetään yhdessä tuonne Vilho Porasen haudalle muistamaan häntä ja häneen panostaan tälle seuralle. Kyllä, Vilho oli sellainen ihminen, joka omisti koko elämänsä, voi sanoa, tiikereille, ja hän toimi alusta lähtien joukkueen huoltajana silloin, kun se perustettiin, ja hänellä oli hyvin läheinen suhde pelaajiin. Hän oli niin kuin eräänlainen isä pelaajille, niin hän jatkoi tehtävässä lähes 20 vuotta, kunnes sitten vakava sairaus vei hänen voimansa niin, että ei hän enää semmoista tehtävää voinut ottaa vastaan. Hän ajoi linja-autoa, hoiti poikia ja huolehti heidän asioistaan. Hän oli hyvin rakas niille sen polven pelaajille. Ja me haluamme muistella hiukan Villeä. Ja mä luulen, että jos Ville näkee Tiikerit nyt, niin hän on erittäin ylpeä ja iloinen Tiikeristä. Ja varmasti myös ylpeä siitä, että tällaisia pikkuporasia on syntynyt tähän seuraan enempikin, että täällä on paljon tällaisia, jotka pitää tätä seuraa käsissään ja tosiaan antaa melkein koko elämänsä sille. Joo, kyllä tosiaan niin tämä yhteisöllisyys on sangen merkittävä tekijä. Ja kun
itse olin vastuussa niin pitkään tiikereistä, niin olen nähnyt hyviä ja huonompiakin aikoja. Ja kyllä se, mikä on, missä mun mielestä me oltiin vahvoja, niin oli juuri tämä yhteisöllisyys ja semmoinen vastuu tekemisistä ja toisista. Kyllä. Tosiaan paljon on koettu tiikereiden mustakeltaisessa paidassa vuodessa 1974, niin sä oot ollut alusta asti mukana itse, niin mikä on sulle sellainen merkittävin hetki? Varmasti vaikea sanoa, mutta merkittäviä hetkiä, mitä on ollut, niin onko mitään semmoista, mitä voisi sanoa? No, niitä kohokohtiahan tietysti on, että jos sieltä alusta alkaa, niin kyllä se ensimmäinen nousu mestaruussarjaan niin tultu silloin tietysti aivan mahtavalta, kun pelattiin kaksi ottelua Poria vastaan Uusinnassa. Ja eräpisteetkin menivät tasaan ja silloin säännöt oli semmoiset, että sitten arpaa nostamalla siellä Porissa ratkaistiin, että kumpi joukkue sinne mestaruussarjaan nousee. Ja sieltä hatusta sitten vedettiin tosiaan tiikerit ja tiikerit nousi. Se oli hieno hetki ja se oli meille tärkeä voitto, koska me oli jo tilattu niin matka Sisiliaan ja seuraavaan viikonvaihteeseen. Ja niin me lähdettiin poikien kanssa Sisiliaan ja lähetettiin sieltä sitten Porille terveisiä, kun kuultiin, että Pori selviytyi karsinnasta myöskin mestaruussarjaan. Että tiikerit on terästä, mutta Pori tuli perästä. Selvä. Onko tässä seurassa mitään paljon muuttunut 40 vuoden aikana? On. Kyllä, siis nyt tietysti niin hienoa kuin se oli silloin meidän toiminta olevinaan, niin kyllähän pelaajat oli silloin kaikki amatöörejä, harrastelijoita, tekivät päivätyötä ja sen ohella pelasivat. Ja tämä joukkuehan on ammattilaisjoukkue ja ne suhtautuu tähän tietysti vielä paljon suuremmalla vakavuudella kuin pelaajat silloin. Ja pelin taso, sitähän on vaikea verrata, säännötkin on muuttunut ja kaikenlaiset asiat on muuttunut, mutta kyllä pelin taso on myöskin noussut. Se on aivan selvä asia, että nyt kaikki pelaajat on todellisia urheilijoita. Että silloin ei ollut mahdollista, koska ihmiset teki täyttä päivää työtä ja sen mukaan harjoitteli. Että kyllä nyt ollaan aivan toisella tasolla ja tietysti myöskin valmentaja on ammattilainen ja semmoista. Ehkä on niin, että ainoat, jotka on amatöörejä, niin ne on nämä johtokunnan miehet. Ammattilaisamatöörejä. Niin. No mites, niin. Kyllä se on ehkä jonkinlainen epäkohta se, että ainakaan nyt toistaiseksi niin meidän seuralla ei ole ollut varaa kovin paljon palkata ammattityöntekijöitä tänne hoitamaan seuran asioita. Mutta se pyörii seura pyörii ja voi hyvin tällä hetkellä. Kyllähän tämä kukoistuksen aikaa varmasti on. No kuinka tärkeä päivä se on tuo lauantaipäivä teille? Jännittääkö nyt jo, että kuinka kaikki menee? No joo, kyllähän se tietysti on tärkeä päivä sillä tavalla, että tulee vanhoja tuttuja paljon paikalle ja minä olen luvannut käydä tätä tiikereiden historiaa lyhyesti. En halua kovin pitkään puhua siitä, mutta käyn läpi tärkeimpiä asioita ja sitten minun sydäntä lämmittää, että nyt palkitaan niitä seuratyöntekijöitä, jotka ehkä silloin aikanaan jäivät pelkän kiitoksen varaan. Ehkä se on niin, että sitä kiitostakin jaetaan turhan harvoin. Kyllä. Ja se paras kiitos varmaan tavallaan, kun kaikki tietävät itse sen, että kun tekevät seuran eteen töitä, niin se kiitos varmasti tavallaan tuntuu kyllä jo itsestään, vaikka sitä ei kukaan sanokaan. Joo, ehkä on näin. Ja kun tämä päiväjuhla on ohi, niin sitten mennään sinne juhlaotteluun ja siellähän tiikerit tarjoaa kakkua kaikille ennen peliä, täytekakkua ja kahvia. Kannattajille ja katsojillekin pitää jollain tavalla tämä juhlapäivä tulla esiin. Ja illallahan on sitten tiikerigaala, joka on tämmöinen seuran sisäinen juhla, että siellä on lähinnä vain seuran omaa väkeä ja hyvin läheisiä kannattajia ja muita. Kiitos Esko Salo, kun tulit käymään ja odotamme mielenkiinnollista lauantain historiikkia, mitä sieltä tulemaan pitää. Kiitos. Kiitos.